Kaikille, se oli Vertukettaa taas täällä. Ja tänään mä ajattelin tehdä haasteen ensimmäistä kertaa tällä kanavalla. Ja eli nyt mä kerron tän säännöt. Eli jos mä saan vaikka 10 bottle-flippiä, niin mun ei tarvitse tehdä yhtään volttia nurmikolla. Mut jos mä nyt saan vaikka 5 niin kun väärin silleen, että ne menee tälleen maahan, mä rupetan 5 volttia. Ja vielä nurmikolla, ja se ei se on ihan hirveän ohutta, se nurmikko. Ja tästä on vähän hullu haaste. Ja tästä lähtee. Yli 1 voltti. Ei saa, eli 2. 3. Ei, 4. 6. Ei saa, eli 7, 8, 9, 10. Mitä? Jos mä rikon mun selän, niin tää on mun oman tyhmyyden vika. Ja tässä se tulee. Ei tos ollut niin paha. 2, 3, 4. 5, ai saakeli, 6, ai saakeli, 7, ai 8, ai nyt mun pää sattu, 9, ai saakeli, Tuli perittyy tääkin haaste, mutta kiitos kun katsoit videon, toivottavasti tykkäsit, tykkää videosta, tilaa kanava, ota kello päälle. Mä katsois lipuksi videota. Uusinta. Ja mä voisin ilmaisen rähinän lippaamaan se ihan chillisti.